Okei, täällä. Tervetuloa. Täällä on Jaki 23 ja pelilista. Eli aion tehdä listan peleistä, mitä aion pelata. Ja se on yksinkertaista. Sillä teen sen tosi yksinkertaisesti ja kerron kyllä asiasta. Joskus myöhemminkin, mutta eli ensiksi aloitan Slime 4. Sitten minä jatkan siitä Binding of Isaaciin. Ja sitten ehkä Minecraftia. Ja sitten vielä Lego Birds of Caribbean ja Lego Harry Potter ja 1-4 ja 5-7. Ja ehkä 5 Sports Resortiakin. Riippuu siitä, että miten vedän sen. Mutta niin. No, se on itse asiassa moro.